Osuu yksi. Ihmeitä ja katselee kaikkea ympärilleen ja on hyvin utelias. Se on jännä, kun mä oon käynyt, Kimmohan on ratsastanut siis mitä 6-vuotiaasta lähtien, sä oot ratsastanut ja hevospooloa ja vaikka mitä. Mä menin silloin, kun me muutettiin tonne, niin mä menin kanssa Aulamolle alkeiskurssille ja sitten yritin opetella, mutta sitten jotenkin ne hevoset tuntui, no varmaan ne aisti sen, että mua niinku pikkasen jännitti. Joo. Ja sitten mulle osui semmonen, joka oli aika temperamenttinen, niin mä tivuin sieltä pari kertaa. Ja sitten mutta heti kun tuli tohon, niin nämä on niin erilaisia. Et ei mua niinku, ne mitenkään niinku ponit, mitä siellä on tai muuta, en mä niinku pelkää hevosia, mutta semmonen. Tämä on sellainen, että kun se saa niinku sitä rutiinia ja varmuutta, niin se on sitten niinku ehkä hyvinkin varma ratsu. Miltä tässä tuntuu? Kivalta. Niin, voitte vähän juoksuttaa sitä irti, mitä juo. Mulle noin ja Vespalle reunalle, niin sä voit katsella niin. Joo, yksi lasilla tuolle. Oi. Se on ihmeissään lumesta. Hei, hauskaa lunta näiden kuran jälkeen. Joo. Kato. Tulee hyvät videot. Tuukse tälle puolelle? Tulee siihen ihan reunaan. Tää on sellaista, mitä mä oon sen kanssa tehnyt. Nyt tässä on vähän tehnyt, kun olen ratsastanut, että on vähän puhaltu tälleen mastakäsin. Joo. Nautti. Ihana nähdä tommonen massiivinen eläin. Laukkaa ja lavaa ja tölttikuomaa sitä ratsastaa. Ihana. Kenkien kanssa tulisi kauhean tilsa, että jos siltä ilman kenkiä. Niin. Oikein jäätiköllä. Hyvä, noin. Joo, vähän tarkkaan. Hienoa. Siitä sen verran löytyy liikettä, että jos joskus innostuisi, niin kyllä sen kanssa pystyisi tuolla tekemään isokin menemään. Niin niissähän annetaan tyylipisteitä askellajeista. Ja nämä niin katsotaan ympäri. Oppinut tai niinku ruoalla tekee mielellään mitä vaan mulla tai pieniä leipäpaloja ja sitten se kauhean näköisesti ottaa. Se ottaa niitä mun taskusta vaan sanoa, että ottaa, että se saa opettaa jotain tai tekee jotain, niin se odottaa palkintoa, mutta ei se mitenkään tule näyttämään